No niin, tervetuloa tämmösen perus Shimanon Nexus 3-vaihteisen napavaihteen purkuun ja rasvaukseen. Ja sehän alkaa siitä, että tämä vaihtaja otetaan tästä kuusiokoneelta pois. Toki ensin on otettu noin pyörä lukko mutterit tuolta molemmilta puolin ja jarru kampi tästä tuosta. No ja sitten rengas nousee sieltä. Ja kettinki pois. Lähemmäksi. Nähdäänkin jotakin. Tää on vaihetappi. Otetaan se tuolta talteen. Ja täältä puolesta otetaan 2 lukkomutteria ohutta, niin tää on 17 ja tuo mä otan ihan kammen lukkomutterini pihteille. Pyöritellään ne auki. Sitten lähtee tuo. Täällä on laakeri. Käsimillisellä pystytään ottaa täältä akselista kiinni. Noin. Ja sitten täältä otetaan 17, laitetaan kiinni tästä lukkomutterista taas. Noin. Se lähtee sieltä. Noin, pannaan se tuonne. 15 sillä lähtee tämä tiiviste ja lukkomutteri. Noin. Se lähti sieltä. Ja täältä piettiin edelleenkin 8mm tätä akselista. Sitten pyöritellään se auki. Noin, pannaan tuonne. Ja tämä lähtee täältä vetämällä sitten. Lähti ensin tämä yksi ketjuosa tästä. Ja täältä lähtee jarrukenkä. Ja huomenna se menee sitten tuo siljapuoli tonne sisäänpäin ja tämä hahlopuoli tulee noihin hahloihin, mitä tuolla sisällä näkyy. Eli noin käytännössä sitten kun se pannaan takaisin. Ja sitten otetaan täältä tämä loputkin pois. No, nyt lähti ensin tuo, sinne jäi vielä tuo. Ei kun jää tähän näin tämä laakeri jäi kiinni. No ei mitään, otetaan se pois. Laakeri lähti näköjään irti tossa. Eli siinä on laakeri. Tiiviste. Joo, sehän tulee niinku tähän. Ja sitten täältä tulee tämä vielä. Eli nyt purettuna tässä järjestyksessä jarrukampi, siellä jarrukengät loveessa, noin päin. Sitten on tämä planeettapyörästö. Tää on ihan hyvin systeemi. En oikein tiedä, että miten tämä edes toimii. Kannattaa katsoa, ettei tipu näistä kynsistä mikään. Mulla tossa tippuu niitä ja sitten muistaa kiinnitellä ne takaisin. Tässä on sitten tämmönen. Tässäkin on tämmöset kynnet. Laakeri. Täällä oli vielä yksi pikkulaakeri täällä päässä. Tässä. Niin yksi tämmönen kynsi mulla lähti irti ja sehän oli ihan mielenkiintoinen, että näistä on jousi ja tappi saada sitten takaisin. Mutta joo, tässä on niinku järjestyksessä. Nyt me tehdään silti niin, että mä paan tämän laakerin takas tänne. Näin. Täytyy
painaa nuo kynnet tuolta suotuisasti, että se suostuu sinne menemään. Eli tuonne ja tämä tuonne ja nyt se on siellä. Eli näin. Laakeri, ratas ja tommonen kynsisysteemi. Sitten tämä. Tässäkin on kynnet. Sitten tämä. Ja sitten jarru. Ja tuolla on laakeri kanssa. Ja rasvaksi tähän suositeltais Nexuksen omaa naparasvaa. Se oli valkoista näköjään. Siellä oli. Mä lukkiin tästä tuoteselosteesta tuolta netistä, että tämmönen Pro 2 Gris pitäisi käydä hubirasvaksi. Joten laitoin sitä siihen ja ei muuta kuin kasataanpa sitten se eli. Teetäänpä tuo laakeri vielä tuohon ja tämä oli kinkkinen saha. Eli laitetaan ensin nämä. Se on nyt siellä. Sitten laitetaan tämä. Ja tässä mä teen nyt silleen, että mä painan tämän mahaan tämän akselin. Ja nyt pitää huolehtia, että tästä nämä kynnet niin painetaan niin kuin näin. Ja sitten nämä pikkukynnet vielä tästä tuosta ja tuosta painetaan sisään, jotta tämä menee tuonne polkita tuonne sisään. Itse asiassa tässä kohti täytyy katsoa silleen, että se on sun oikealla puolella akselia. Eli näin. Ei kun näin. Tuolla nuo kynnet. Ja sitten tosta tää akseli sisään, jotta se ei jää tänne väärälle puolelle. Eli ei saa jäädä näin, koska sitten ei saa tuosta väännettyä. Ja tästä kun se on käsissä, niin myötäpäivää. Kynnet sisään, akseli sisään. Sitten me otetaan ja painetaan tuota kynttä. Ja tuota viereistä pikkukynttä tossa. Ja nyt meillä on toinen puoli sisässä. Sitten käännetään se toinen puoli. Ja sieltä taas irrota uusiksi. Painetaan kynsi sisään ja viereinen pikkukynsi sisään. Ja se on nyt siellä. Sitten painetaan mahaa vasta ja pyöritetään. Painetaan tuo kynsi sisään ja se viereinen pikkukynsi sisään. Ja nyt se on siellä. Ja nyt pidetään se siellä. Onko se suora? On. Joo, nyt pidetään se vielä siellä ja otetaan täältä tämä. Paitsi sitä ennen, niin eipä unohdeta tätä pikkulaakeria. Ja pannaan se tuonne. Ja sitten tämä tiiviste lukkomutteri. Vieläkin paketti kasaansa. Tämä ruuvi sitten mutteri ja tuo tiiviste pitää se sitten kasassa. Joku roska. Noin. Sitten otetaan 8 millinen akselista kiinni. 15 tuosta kiristetään. Noin. Tosiaan täällä huolehditaan, että se on tuolla hahlot on tuolla toisella puolella tätä jarrukenkää, ja se on tuolla hahloissa ja pyyhä sekin tosta vaan. Ja tässä täytyy katsoa nyt, että tämä jousen pää tässä, niin se tulee tähän rakoon tähän. Eli noin. No niin, eli tässä meillä on tämä nyt paketissa ja tosiaan tuo vastaan työntäminen levittää tuota jarrukenkää niin kuin kuuluukin ja sitten se jarruttaa tuota kupin kehältä. Pannaanpa se tuohon pyörään nyt kiinni sitten. Näin päin ja siellä on rasvat nyt. Noin. Sitten laitetaan tämä jarrupuoli täältä. Joo, eli pannaan tämä vaan tohon kevyesti hollille ja se on sitten siinä. Tuosta rikko, mutteri.
Tosiaan tämä muistaa kans tämä vaihekeppi. Ketju paikalleen ja tämä keltainen lukitushomma tuohon hahloon ja sitten mutteri paikalleen ja toinen puoli täältä ja täältä muuten vielä jarrukammen kiinnitys. Eli tuosta tuo. Pikkusen vielä tuosta vetää killistä. Noin ja noin. Noin. Ja nyt sitten pannaan tää vaihe tipuu kiinni ja sehän menee vaan tuosta. Ja tuo tappi on tosiaan tuolla ja lyö se tonne niin pitkälle kuin se menee. Ne mutteri jää sinne sisään ja sitten lukitaan se 5 milli kuusiokoloilla tuohon. Noin. Ja sitten kokkeillaan. Vielä kerran. Hyvin huilaa. Kevyesti. Onpas etupyörä. Joo, no niin, se on siinä.